Ei aikaa vasta. Se tulee. Jeremias-kone. Shit, tää on nopea. Jeremias-kone. Holy shit, tää on nopea. Turpa kiinni. Se on Jeremias-kone. Nyt on varmaan se Santa Claus tulee. Ei! Japani tää ei oo. Ei tää on Japanin bro. Nyt on selittää. Toi on Japani. Santa Claus. Jeremias-kone. Se on Jeremias-kone. Onko se Santa Claus? Eli Jeremias-kone. Jeremias lentää Santa Claus-koneella. Täällä on liian kylmä. Se tulee! Onko se maassa vai ilmassa? Ilmassa. Ei onkin. Shit, toi on iso. Jeremias-kone! Jeremias-kone! Näet tuossa videossa lähtee eri suuntaan. Joo, se ei mene Osakaan, bro. Mitä se olisi? Se ei mene Osakaan. Se menee Phukettiin. Jere lentääkin saatana Phukettiin. Jeremias, sä oot rikas. Santa Claus, 1 of 1. Jeremias, sä oot siellä koneessa. Jeremias, sä oot tuolla.